mestari soittaa. No ilta. Minä ei ole kokonaan unohtunut meitä. Joo, tässä on Suolaamaan on lähdössä ja mennään olla haasteita. Tai ei pahoja. Tuon tuo Suolaamme luukku tuolla takana, niin vähän jumissa. Pitää paukutella vähän auki sitä. Heikki pannee tuolla. Tämä se on tympiä. Se päästä auki. Äsken kävi vahinko. Repäsin tästä remmistä tuolta puolelta auki. Irtos tämä ja lensi selälleen tuohon maahan. Ja pikkusen kipii. Paat täyteen! Ei tuohon yllä, perri. Tässä on tätä pystyä auki. Joo. Meni. Täällä menee Janne. Täällä sulla ihan hiki. Täältä tulikin. Vaineeston kanssa. Sitten kokeillaan tuota täry ei pelaa, niin ostamaan mulla hapettumaa jostakin. Katsotaanpa tätä liikkää. Onhan siellä vähän tuolta ruohteen tapasta. Päästään jollakin vähän hiikkaamaan niitä pinnejä. Otetaan tuo takaliitin vielä. Eihän siinä on mitään. Heikki pannee ihan niin täyden kuorma kuin mulle menee. Meneepi vaan. Pitää suolata koko Viitostie tonne pohjoiseen asti. Varmaan kuuluu hirveä huohotus kameraan nyt, kun minä oon ihan läkähyksissä. Niin. Kengässäkin ottaa paskaa. Joo, otetaanpa pätkää kohta. Tuleeko sieltä kamaa? Näyttää tulee. Joo, eiköhän lähdetä liikkeelle. No niin, näinpä sitä lähetään. Hei, mikähän täällä on? Problemos. En tiedä. Joku ongelma siellä on. Mutta joo, nyt lähdetään menemään. Eli suolataan ja aurataan Viitostie. Joo, näin me lähettiin vaan ja kulkemaan. Ja nyt tosiaan aurataan ja suolataan tämä Vitostie. Janne on mennyt tuosta jo. Se kääntyy tuosta Rukajärvelle tuossa, niin me aurellaan tätä reunaa vaan tässä ja suolataan, niin suolataan. Mutta nyt on se joo, tärkein asia. Tämä video on tehty tietenkin yhteistyössä Bartrex Oyn kanssa. Ja nyt meillä on ekaa kertaa testissä nämä Taurus kovametalliterät tuossa etuaurassa. Minä en ole näitä aikaisemmin päässyt vielä testaamaan, niin nyt on tämmönen märkä lumi, ei ihan täysin sohjana on, tuo sohjoa. Tämmöstä nyt aurata. Tämähän pitäisi tehdä ihan puhtaan jälleen, niin, tai puhtaa. Eihän se tasateräkään ihan tee puhasta jälkeen, kun ei ole loska kumiterää siinä mukana, mutta nyt me nähdään, miten se tämmöstä puhistaa. Olen innolla odottanut tätä, ja jos ette tosiaan tiedä, mikä on Bartrex Oy, niin se on semmonen firma Suomessa, mikä myypi kaivinkoneiden työlaitteita. Käsittääkseni niillä on energiapuukouria, trukkipiikkejä, kauhoja, kumiteloja ja sitten etenkin mitkä meihin nyt liittyy tällä hetkellä, niin nämä tieterät. Laaja valikoima kulutusteriä, kovametalliteriä ja on vaikka mihin käyttöön. Varmasti löytyy sieltä hommaa kuin homma, niin sopivat tuotteet. Menkääpä nettisivuille tutustumaan. Salmelan Laurin kanssa minä olen ollut paljon yhteyksissä ja varmaan osalle on tuttu firma tosiaan tuolta niin kuin aikaisemmillakin videolta maininnut, että täältä Ammattilehden YouTube-videolta messulla ovat olleet ja heillä on kyllä semmonen
tosi pätevä ja asiantuntevan oloinen, oli tuo oikea sana, mutta myyntitiimi. Joo. Mutta menkää nettisivulle tutustumaan. Mä pistäisin tuohon videon kuvauksiin linkin siitä. Auraillaanpa nyt tuonne ja sitten kun palataan takaisin, niin mä kuvaan lisää. Se on hirveä meteli, kun ajetaan vähän lujempaa. Tässä joutuu huutamaan. En mä tiedä miten tämä kuuluu edes videolle nämä äänet. Kai ne jotenkin. Joo, kyllä katsellut tästä peilistä, niin kyllä tulee hyvää jälkeen. Ei niinku kyllä tuo Janne oli mennyt tuossa vähän matkaa eessä, niin ei eronnut kyllä siihen tasaterän jälkeen niin juuri millään lailla. Katsellut tuossa muutamalla pysäkillä joutunut perruuttamaan. Joutunut käymään pysäkille ja sitten ei voi ottaa sitä tiekohtaa takaisin. Perruuttanut ja kahtunut sen jäljeen. Hyvä jälki tulee kyllä tauruksella. Paremmin nähdään sitten, kun lähdetään vielä pallaamaan tästä. Millainen on. Merkit on vähän liimautunut umpeen. Tai ei, no on nuo osaksi kyllä umpeen kun päästi ummassa. Joku rekka-auto perässä. Päästetään tuossa, vetästään tämä ohi, pannaan vähän levitystä suolaamassa ja pannaan vaikka ihan maksimilla tähän. Mä en nyt peruuta tätä, mä vedän ihan vaan auralevällä nämä tälleen. Tää sitten siivota tätä, kun tulen uudestaan tänne. Ei Sipoostolle, kun vetää vaan jälki auki. Alaterää ei tarvi kyllä tällä reissulla, niin ei yhtään. Nämä meidän asfaltit et kyllä niin hyvin sulanut. Puhukohan mä liian hiljaa, kun se on tämä hirviä meteliä, mutta mulla on kuulokkeet päässä, niin mä kuulen niin hyvin oma ääni. Niin saattaa olla, että peittyyköhän mun oma ääni tuohon meteliin. Toivottavasti ei. Elä sinä lähes sitä takkaa vielä. Rekka-autoli ohi, minä päästään sinne kyllä. Tuo pienemmälle tuo suola. No, tämä on vähän kun pistää ihan täyteen tuon minun suolaimen. Tai siis tuohon Destian suolaimen minun käytössä. Niin se on tosi takapaino. Tuossa ei ole liuossäiliö, niin siinä ei ole tavarata nyt, niin se tosi takapainoisesti menee tämä auto. Meinaa keulia. No ei se sentään keuli, mutta vähän huono ajettava. Mutta ei se kun varovasti ajeleen häirihe. Missäs mun kahvikuppi? Tuossa. Aina hyödyntää nämä kun pysähtyy, niin kaata nopeat jaffat, nopeat kahvit. Sitten lähetään. Tässä on hias nopeusalue, niin en ala tässä peruuttamaan ja auraamaan tuota ajokaistaa. Se ei haittaa tuossa sohoja niin paljon kuin tuolla missä ajetaan tosi lujaa kuin 80 YMS. Minä tosiaan käyn tuossa Sallantiellä risteyksessä, eli Käylän risteyksessä niin sanotusti käyn kääntymässä ja Auran kylälle. Tämä on vilkkain pätkä aamuliikenteelle. Niin saadaan tämä auki. Ja Janne menee se Auraa tuonne pohjoiseen rajalle ja mä käyn sitten sen jälkeen suolaamassa sen vielä. Suolaamassa, joo. Tässä pitkät päälle.
sisempään voi laittaa tuota. Pitää käyttää tuota suolanta, niin tällä joku 2 metrillä levittää. 2 metrillä on niinku levitys, tuossa näkyy tuo 2 metriä. Sitä pystyy tästä rullasta säätelemään. Rullasta säätelemään sitä levitystä. Niin se meinaa, kun se silleen kappeelle levittää, niin se pyörii hitaasti, niin se meinaa vähän tukkiutua. Tukkiutua tuo lauton, niin sitä pitää välillä käyttää isommalla. Näin. Että se pyöräyttää nopeasti sitä. Nyt tulee iso auto vastaan, niin aletaan sivuaroidoissa mennään ihan laitaan. Tuolle tekee mulla on vähän tuo etuläppä huono, niin se alkaa heti väleistä syytämään sitä paskaa. Kestäisikö mulla ajaa tällä lailla? On mukavampi ajaa ilman sivuauto. Kyllä se menee ihan hyvin. Hyvin menee. Joo, eli tästä säädetään pyörittämällä nopeutta tässä. Nopeutta kuin levitystä. Niin tässä säädetään pyörittämällä tätä levitystä. Se tuossa liikkuu tuo lukema, pyörii. Nyt se on se 2 metriä, koska nyt pannaan niinkö kaistalleen suola. Mulla pitää aurata tämä yksi kaista, niin mä en voi levittää. Periaatteessa voisin niinku levittää keskelle se suola, että se menee tuolle toisellekin kaistalle. Mutta kun se pitää aurata tuo vielä, niin ei voi nyt tehdä niin. Jos paljaalle tielle niin vetää, ettei ole aurastarvetta suola, niin tämä voisi vettää silleen, että pistää vaikka 3 metriin tuon levityksen ja tuohon keskelle vaan suuntaan. Tästä pystyy tällä lailla näpyttelee sivuille rullaa, niin näkyy nuo lukemat tuossa. Nyt siinä on niinku lautasesta niinku metri vasemmalle ja metri oikealle on se levitys. Mä pystyn sen näpyttelemään tuosta vaikka sille, että se tulee 2 metriä niin tänne vasemmalle tuosta lautasesta katsottuna. Se on aika tarkka. Ja sitten ylös alas, kun näpyttelemään nyt en katso tuota koko ajan. Mulla pitää katsoa tietä, kun ajan tässä autoa. Ylös alas näpyttelyn näkyy tuo grammamäärä, että paljonko laitetaan. Nyt on 16 grammaa. Sitten tässä on tästä kun pitäisi pohjassa, niin pitäisi toimia täry, mutta kun se ei toimi jostain syystä, voi harmitus. Joskus mennään tuo suola holviutua tuonne, niin se on vähän ikävä. Sitä varten on tuo täry tähän laitettiin silloin viime talvena. Tää on Destia siis laitatti. Siinä on vähän juttua suolauksesta. Siellä vähän levittää tuota sivulla. Ei sitä nyt lennä tuota paskaa yli. Joo, piksepää. Tosi, mä tästä on ajanut monta rekkaa. Aivan tosi märäksi muuttuu. Pinta. Se syytää vähän sitä paskaa tuolta. Paskaa kun sohjoahan se on. Mitä paskaa on? Onko sitä paskaa? Yli. Voisi taas vähän päräyttää tuota lautasta. Joo, pikku täydennys tulin hakemaan. Hirveä läpä. Joo, siellä ne näkyy. Taurusterät. Kaikki ihan näyttää olevan kiinnikin vielä. Kiinnikin. Joo. Joo, on kyllä hyvä olos. Laitetaan vähän suolaa kyytiin lisää. Siellä on vielä paljon, runsaasti, mutta me lähdetään nyt tuonne kauas. Tää on tuonne läänin rajalle asti ajellaan tuonne pohjoisen. En halua lähteä vajaalla kuormalla sinne. Laitan lisää siihen vähän.
Ei siihen paljoa mene. Mutta se on se on niin pieni tuo suolakuuppa tuossa, että siinä on niin iso tuo etuliuossäiliö, että siihen ei hirveästi mene tätä kuivasuolaa. Miksi tätä sanotaan raesuola? Miksi kukainenkin nimittää? Hei! Mulla pitää saada silleen vähän hankalat yövalot päälle nähdä juttu. Missä ne on tuossa? Niin. Saa vähän tulen toispuolisesti tuohon kauhaan, kun se on takaosasta täynnä tuo suolario. Periaatteessa meillä ei tosiaan tarvis punnita, mutta punnitaanko me nyt silti? Vai ihan tuohon. Tuommoinen kauhallinen. Siihen ei montaa tonnia mene. Meni sitä päälle pari tonnia tuohon Kuusamo Sallantien risteysvälille. Mutta niin kuin näette, niin toivottavasti tuo ei ole vaan holviutunut tuo suola tuohon 1,2 tonnia. Tämä saattaa tulla tällä jo ihan riittävä määrä tuo. Tämä on tosiaan vähän siinä mielessä, siis tämä on pirun hyvä suola kyllä silleen, niin, että on kyllä toiminut ja luotettava. Oho, tulee yli jo vähän. Toiminut kyllä hyvin. Sitten on pirun hyvä suola, tämä on niin toiminut hyvin. Vähän hulahti yli tuosta, ei se haittaa. Mutta tää on tänne pohjoiseen vähän, niin tuossa on tarpeettoman iso tuo liuossäiliö. Mä ennemmin sille, että on isompi tuo mihin mahtuu tuota suolaa, tuo itse kuuppa, lavaosuus tuossa. No kylkisäiliö riittäisi niinku mitä sinä sitä liuosta tarviipi. Mutta se on tuommoinen ja sillä hyvä. Pitää aina vaan hakea vähän täydennystä, kun lähtee sitten tuonne kauemmas ajamaan pitempään linjaa. Onhan meillä kaikki okei autossa. Vaikuttaa siltä. Ei muuta kuin menoks, sanoo Andy Lennox. 2,578 on tuo mukaan mennä tonne ja tuohon välille. Näistä lähetään. Ei tässä kylällä ole tullut niin paljon kuin tuolla pohjoisessa. Tuolla pohjoisessa on niinku todella paljon enemmän satanut. Siellä joudutaan varmaan auraamaan kaikki. Jopa soratietkin. Se ei ole kyllä hyvää nyt, kun ne on sulanut niin paljon jo. Ei ole Pekka joutunut lähteä töihin vielä. Ei saa mollata, kella on pieni. Onhan Jannellakin lyhyt. Joo. Sitten se on jo lyhyt. Joo, hyvin on sulanut. Hyvin on sulanut tämä kyläkohta. Tuolla Janne meinasi vähän, että tuolla pohjoisella saattaa olla, että ei tänä päivänä sullaa se tie, vaikka sille suola laitetaankin. Näkee kohta kun menee. Audutaanpa tuosta ryhmittymislaitteella. Sitä vähän pannaan suolaiksi. Vähän sosetta pois. Yeah. Mennäänpä sen pohjoiseen, katsellaan miltä siellä näyttää. Joo, pannaanpa kahvit tuohon kuppiin ja lähdetään taas ajamaan. Tulinko väsemään tässä leipäkin jäänyt puolikin syömä tuo kohta loppu. Tulinko väsemään tässä Sallassa, se sanoo mestari, että käy avaamassa tähän. Hei! Tulin käväsemään Sallassa. Mitä minä höpötän? Tulin käväsemään Käylässä. Sallaa on meillä melko paljon matkaa.
Joo. Niin tulin tähän käylään oikaisemaan tämän tien ja pallaan nyt takaisin. Janne tulee kohta ja auraa tonne perälle asti loppuun tämä sitten. Tässä on kovempi liikenne tässä käylästä tuohon Vitostielle, niin tämä on hyvä aukasta aikona. Tuommoinen jälkinällä tulee. Missä on tuota polanetta, niin tekee tuommoisen karheen hyvän jäljen kyllä. Karheen hyvän jäljen. Tähän se ei kyllä mestari sanonut, että pitää suolaa laittaa, mutta tää kyllä vähän varkaten laittaa, on vähän liukas. Vähän liukas. Tuo hiekkakin tuolla mikä näkyy, niin se on tommosen oikein ohuen jää alla. Tämä sivuarlatta pysäkkiä. Kyllä tuli pahaa mieli, kun minä että mä olisin käynyt tuossa. Keskitytäänpä tuohon kaiekohta. Siinä se on Kitkajoki. Siinä se virta, kattokaa. Joo, on hieno. Joo, niin olisin käynyt tuossa kaupassa tässä Käylän saleessa. Aina ollut kattelen, kun Janne kävi sieltä joku munkin ostamassa. Mutta toisaalta minähän en syö mitään semmosia tällä hetkellä. Mutta olisi silti tehnyt mieli käydä joku leivos hakemassa tuolta. Mutta eihän se ole auki, se aukeaa vasta 23 minuutin päästä. Eikä minulle ole aika jäädä oottamasta. Niin nyt en pääse kauppaan. Säästy vähän rahaa. Sehän tuo suola ihan hyvin liikenteen mukana kantautuu pitkääkin matka, jos on paljon liikennettä. Siinä on semmonenkin juttu. Ja kun tämä suola laitetaan tuolle tielle, niin sehän levittää tuo lautanen sen tuonne. Niin sitähän on vähän sitä suolaa niin kuin siellä täällä. Ei siellä ole mitään. Siinä on viittopelät. Ei se ole mitenkään niin heti tasaisesti joka paikassa siellä. Sitten alkaa vasta kun niin liikenne alkaa tuossa tiellä olemaan. Niin sitten alkaa se suola vaikuttamaan kunnolla, kun se liikenne levittää sitä ja liikenne levittää ja aktivoittaa sitä. Siihen vaikuttaa kaikki, jos on kova liikenne, niin tien lämmötkin pysyy vähän korkeammalle, niin sekin auttaa, että suola vaikuttaa paremmin. Jos on tuossa on roskapönttä. Janne tuli siinä vastaan. Tuossa hauska. Vissiin roska-auto tulossa käymään tänne. Miten pysyy niin jos on vähän. Hei. Mulla on murtopultti mennyt hajalle. Joo. Voi video. Sehän tuli remonttia heti. Nostetaanpa ylös tuo sivuarkokoon. Pannaan tuolla Käylä ja tai tuolla Salla ja Vitostia risteyksessä murtopultti tuulettua. Missähän ne nuo napsahtaa? No, missä liehtii? Niin jossakin vilkasliikenteisellä tiellä, niin siinähän pysyy tienpinta lämpöisenä senkin takia, kun on kovaa liikenne, mutta sitten semmonen tie, missä on vähän liikennettä, niin se ei se suola oikein kunnolla välttämättä aina toimi siinä. Siinä on semmoisiakin juttuja. Tämä minä näistä selittämään kuitenkaan tiedä. Kyllähän sitä jotain tietää, mutta mikään ekspertti missään ole todellakaan. Joo, vaetava murtopultti tässä välissä. Tai ei vaihda, kun pannaan uudet. Johonkin osu sivuarjaan ja meni poikki. Lasketaanpa alas tuonne. Noin, nyt se on suorassa siinä. Pitäis olla. Oi, menee nyt. Oli vähän huonot työkalut. Ne mihin mä oon kannut mun toisen tuon räikkälenkin
räikkälenkin, niin tää jakaria käyttää. Kiristellään vaan. Taas mennään hyvän matkaa. On vähän tällaista jarimasta hommaa aina tämä manuaalisesti pyöritellä tää työkalu. Ja tässä on kyllä tämä jakari on kyllä niin jarimainen työkalukin. Ei kyllä niinkö toista oo. Jarihan tekis tämän 2 jakarilla. No. Menneekö se? Mä oon tämä toinen tänne taakse, pyöritään tällä jakarilla. Tuolla ne puhelimessa pelottelee, että Pekka on aukonut noita P-paikkoja täällä pohjoisessa, mitkä on ollut ummessa talave. Sitä ei hoita koko talave. Nyt käyty aukaisemassa ja aurataan nyt tämä loppukevät. Niin pelottelevat tuolla, että ne on älyttömän liukkaita, että mä en selviä sieltä. Joo, no niin, nyt on murtopultit paikallaan. Lähdetäänpä taas menemään. Joo, täällä ollaan ollaan tässä Tolvan tiellä tällä hetkellä. 2. tietä auraillaan. Tässä oli tuo 3. tiekin tuo soratie, niin se piti ottaa ihan vaan alaterällä. Sillä ei kyllä tullut niinku hyvää jälkeä, ei mitenkään, mutta ei voi mitään. Kyllä sillä nyt autolla pääsee kulkemaan, se pääasia on. Ne on sulannut nuo soratit jo silleen, että ei siellä ole pohjia enää aurat. Herran jumala. Täältähän tulee raskasta kalustoa vastaan. Joo. Niin nyt auraillaan tätä Tolvantie takaisin tuohon Vitostielle. Tämä on jonkun verran polkeutunut, tai ei ihan jonkunkaan verran. Nämä mutkat tosi pahastikin, mutta taalaa terällä tulla samalla. Ja se kyllä leikkaa tuo etukaurakin taurukset polannetta. Ja hyvä tasainen jälki tulee kyllä. Hyvä tasainen karhea jälki tulee kyllä. Nyt me siis auraillaan tää tie loppuun. Ja noissa sitten ollaankin hyvin jo me ollaan jo voiton puolella, että ajetaan vaan tuonne kylille ja lykitään tuosta P-paikkoja väliltä auki. Joo, eipä siinä. Jatketaan harjoituksia. On muuten mennyt pikkusen dieseliä tällä reissulla. 74 litraa satasella keskikulutus. Vähän raskasta tämä lumi työntää. En käynyt tankilla kun lähdin reissuun. Ei ollut ihan täys tankki, niin dieselivalo äsken vilahti. Eiköhän me tuohon, jos näyttää, niin rukaltava saada dieseliä sen verran, että kylälle päästä. Se tarvitko ajella enää. Ajella Vitosta myöten enää. Kuusamoon vaan koukkia noita P-paikkoja. Ei ole lähellekään niin. Ui. Joutuu veättämään. Se leikkaa tuo uusi teräkin tuonne Polanteen alle, niin se silläkin pojat vastustaa niin paljon tätä menoa. Joo, eipä siinä. Joo, kyllä me voidaan näistä teristä todeta se, että
jos vertaa noihin tasateriin, mitä me ollaan käytetty, niin ainakin oikeastaan aika hyvin, kun se ajoi Janne jälkeen kahta tuossa vitosella, mitä senterillä oli tullut. Ja sitten versus nämä terät, niin nämä oli puhistanut, Jannekin sanoi, että paremmin kuin sen Auran tasaterät. Niin se oli vähän yllättävää. Ei olisi uskonut, että tämmöisellä loskalumeella niin se tekee semmoista jälkeä tuossa vitosella. Ja siis ei tämä täälläkään arvelin eka, että tämä jättää tämmöisellä loskakilillä tosi paljon lunta. Mutta ei todellakaan jätä saman verran tai vähemmän näillä terillä jää kuin normaali tasaterillä. Voin sen nyt ainakin todeta näin lyhyellä käyttökokemuksella. Heittäkää kommenttia siellä, jos teillä joillakin muilla on ollut nämä Taurus-merkkiset terät käytössä ja mitä olette itse ollut mieltä. Ja mä vähän luulen, että näistä saattaa semmonen tuote tulla meille, mitä tullaan ehkä enemmänkin käyttämään. Saa nähdä. Näitä pitää nyt testailla tuota. Ei nämä välttämättä tänä talvena enää niinkö. Kyllä mä luulen, että kyllä tänä talvenakin vielä lunta tulee. Eihän nyt ole vasta kuin kevät talvi. Ei se vielä kesää tule. Tai tuleehan se sieltä, mutta on tässä vielä siihen matka. Hienossa kunnossa tämä risteys. Suolaa sieni sulla. Täällä on paljaat tiet. No ne mitkä 1S, mikä aamulla suolattiin ekana ja aurattiin. Joo, alkas olla tämä reissu tässä. Me nyt hallille ja tyhjennä suolaimen ja pesasen vähän autoa. Aika ravassa. Ravassa ja nuo suolamäskit tuosta. Mäskit poissa. Joo. Mutta tosiaan nuo Partrex-terät, herranjumala, tulee hälytysajoneuvo vastaan. Pääsi sen turvallisesti ohi tuosta taksista. Joo, niin teristä jäi nyt tälle ekareissulla niin positiivinen kuva. Toivottavasti tulisi vielä jotkut pakkaskelit, että pääsisi tuota pakkasluttakin pöllyyttelemään vielä näillä. Kyllä mä luulen, että tulee, että ei tämä nyt aivan vielä rallattelua kesäksi ottama kelit. Mutta niin, mistäpä sen tietää. Nyt jatkuu seuraavaksi hommat sohjoojien parissa. Pääteillehän me ollaan nyt, tai ykkösluokan teille ollaan tehty sohjoojat ja nyt aletaan tekemään nulle kolmosellekin. Pekka tekee tuossa taajamassa Heikin kanssa tänään ja huomenna loppuun. Ja täällä tulee puolustusvoimien kalustoa vastaan. On isoa panssarivaunua kyyvissä, herra jumala mitä vehkeet. Tuntee itsensä pieneksi tuommoista rinnalla. Joo, jos teillä on tosiaan, muistakaa, että kulutustuotteille, tieterille, työlaitteille, mille vaan tarvetta, niin tämä videoyhteistyökumppani Partrex tarjoaa tosiaan laajan valikoiman niihin. Että sinne vaan tutustumaan tuotteisiin. Kiitos, jos katsoit koko videon. Jos oli hyvä mielestäsi, heitä yläpeukku. Jos oli huono, heitä alapeukku. Jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa se. Ja siellä on se hypetysnappi. Jos jaksatta, niin painakaa sitä. Ei oo pakko. Jari, sinä ainakin muista hypettää minua. Jes, ei muuta kuin ensi jaksoon. Kiitos, moro!